10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja näin lähtee päivän ensimmäinen A-finaali käyntiin. Täällä on päivän 10 nopeita kuljettajaa. Eli siellä lähtee nyt Valander viemään letkaa. Tiit toisen, Haapanen kolmantena. Eli täällä on jo erittäin taitavia kuskeja ajamassa. Kuuluu ihan Suomen kärkikuskeja. Siellä tekee Haapanen virheen ja vähän Heinonen jumiin. Varmasti harmittaa kyllä tässä kohtaa. Mutta seurataan kuitenkin kärjen menoa. Eli siellä on kärkikaksikko saman tien erottautunut pikkasen. Eli se on tosiaan Valander kärjissä, Tiit toisena, ja Valanderkin sanoi pikkasen eroa Tiittiin aikaiseksi. Siellä tekee Tiit virheen, joka maksaa ainakin yhden kaksijaa. Siellä pääsee Honkanen ja joku kuittaamaan ohi, katsotaan, kun päästään linjaa yli seuraan kerran. Järjestelmä on kuitenkin Valander, Salmela, Honkanen, Jani, Hovi, Otsavaara, Jäppinen, Iivonen, Haatanen ja Heinonen. Eli kärjissä Valander ja toisessa noussut Salmela, kolmantena Honkanen, eli kärki kolmikko menee tuonne. Hetkinen, tekikö siellä kärkiauton virheen, mitä mä en nähnyt, kun mä katsoin monitoria. Ei tehnyt, vaan siellä päässyt jo erottautumaan aika reilusti tästä toista ja kolmesta sijasta. Ja nyt siellä tekee Valander virheen puolestaan. Pystyy pitämään kärkipaikasta kiinni. Siellä on kärki kolmikko, on ihan kiinni toista tuolla pää suoralla. Eli siellä on Valander, Salmela, Honkanen kolmikko. Kolme erittäin kovaa kuskia, ihan Suomen kärkitasoa. Kärki kolmikko tulee tästä ajattopisteen edestä. Siellä haastaa kyllä nyt Salmela erittäin kovaa. Valander, Salmela tekee virheen. Se oli kyllä hyvä pelastus ilmassa, pääsee jatkamaan vielä matkaa. Mennään tuonne pää suoraan alkuun. Siinä on Honkanen kolmantena odottanut, että joku tekee virheen edessä, pääsee ihan vaan kuittaamaan ohja. Katsotaan, miten Kari pystyy haastamaan Valanderia. Ja Joel Valander kädessä, Kari Salmela toisena, Markku Honkanen kolmantena. Mennään taas tuonne radan keskiosuudelle. Tupla hyppyre, Salmela tekee virheen, se maksaa sijan verran. Honkanen kuittaa toiseksi. No niin, siellä on Valander kädessä, Honkanen toisena. Ja Salmela pitää kiinni kuitenkin kolmospaikasta. Ei pidä. Siellä pääsee joku kuittaamaan kolmanneksi. Se taas olla Tiit. Kädessä kuitenkin edelleen Valander, toisena Honkanen. Ja katsotaan, missä järjestyksessä sieltä oikein tullaan. Siellä tulee kolmantena Tiit, neljäntenä Salmela, viidentenä Otsavaara. Kärkiauto kuitenkin on joutunut vähän ruuhkaan tässä. Tuli tästä ajantolinjaa yli ja menee tuolla tuplahyppyreissä. Se on vähän hitaampi autoja välissä ja Honkanen pääsi sieltä hyvin kuittaamaan välistä. Onneksi ei osunut noihin autoihin. Valanderin kädessä Honkanen toisena, Tiit kolmantena, Salmela neljäntenä. Katsotaan, pystyykö siellä Honkanen millä tapaa vastaamaan Valanderin vauhtiin. Näyttää siltä, että siellä edellisellä kierroksella on Honkanen jäänyt 60 Valanderista. Katsotaan, miten pystyy seuraamaan, pystyykö yhtään ajamaan Valanderia kiinni. Eli kärkiauto on toi toinen auto pääsarjan päässä. Siellä on vihreä auto kierroksella ohitettavan edessä. Ja kakkosautona on tuo pinkkiauto, missä on valkoiset vanteet edessä ja keltaiset vanteet takana. Tulee nyt tähän ajattopisteen edessä. Siinä yksi kierroksella ohitetaan tuo vihreä auto välissä, joka ei tähän kamppailuun kuulu. Ja kolmantena meillä on Salmela. Eli siellä Tiit on tehnyt pienen virheen, kun Salmela on noussut kolmanneksi. Kärkiauto kuitenkin menee nyt tonne yksin keskiosuudelle, ekassa tuplahyppyrissä, nyt tulee koko tuplahyppyriin, pikku kummulle ja tonne chikanin kautta pääsuoralle. Ja kakkosauto tuo pinkki auto, Markku Honkonen, joka nyt tulee tonne pääsuoralle, siellä on kärkiaksella 3,7 sekuntia eroa, näyttää kyllä siltä, että Honkonen ei oikein pysty olemaan kärkeä kiinni, mutta ei se toisaalta vaadi kovin suurta piirrettä Valanderilta. Kokonaistilanne on Valander, Honkanen, Salmela, Tiit, Haapanen, Otsavaara, Iivonen, Jäppinen. Jos on Kari Salmela tosiaan pystynyt nousemaan kolmanneksi ja neljäntenä Jörg Tiit, viidentenä Tuomo Otsavaara, kuudentena Joona Haapanen, seitsemäntä Pekko Iivonen ja kahdeksantena Lari Jäppinen. Kärkiautot ovat pääsuoran päässä, siinä on kohta paljon taas enemmän ruuhkaa edessä. Ei se mitään eroa rupeaa olemaan, kärkiautot 5,6 sekuntia. Eli siellä kyllä Honkanen pystyy oikein Valanderin vauhtiin vastaamaan, mutta myöskään Salmela ei pysty ajamaan Honkasta juurikaan kiinni. Viime kierroksella muutaman tuhannesosan verran pelkästään. Ja tullaan 4 minuuttiin, vähän vajaa minuutti vielä ajoaikaa jäljellä. Varsin rauhallinen finaali on ollut tähän mennessä, tässä mitään suurempaa draamaa nyt loppupuolella aina ollut. 40 ajoaikaa jäljellä ja siellä on tosiaan Valander edelleen kärjessä, eli tältä kurvalle. Juuri nyt tähän ajoittopisteen eteen ja tuonne keskiosuudella, siinä on 2 vähän hitaampaa autoa edessä, katsotaan ehtikö niitä vielä ohittamaan. Ja kakkosauto tuli nyt täältä ajoittopisteen eteen edestä, eli se on tuo tinkkiauto, mikä menee tuolla tuplahyppyreissä. Ja kolmosauto tuli nyt tosta, eli Kari Salmela, joka nyt menee tuplahyppyreihin, taas vähän hitaampaa siinä ohitettavana edessä.
neljäntenä Tiit, viidentenä Haatanen, kuudentenä Otsavaara, seitsemäntenä Iivonen ja kahdeksantena Jäppinen. Siellä on Hovi ja Heinonen jättänyt tänneekin keskiä aikaisemmin. Katsotaan mitä seuraavakin olisi näyttää, kun siellä on myös Heinonen mukana ajamassa, taistelussa kärkisijoista. Mutta näin tulee aika täyteen. Meillä on Valander voittajana maalissa. Honkanen toisena maalissa. Tiit kolmantena maalissa. Ja kaikki liikaa täältä maalissa. Kärki kolmattu Valander, Honkanen, Tiit.